Terve taas! Tällä kertaa aiheena on Panasonicin S5-järjestelmäkamera, joka on tuolla mun edessä. Menin ostamaan uuden kameran erähommia varten ja tässä videossa sitten ajattelin tehdä ensimmäiset testit, miltä tämä kamera vaikuttaa, miten se toimii. Eli tässä videossa tulee tosielämän testiä, miltä Panasonicin S5 näyttää erähommissa. Mulla on tässä myöskin Vapa käyn tuossa rannassa heittelemässä. Nyt mä oon vielä tässä kotipihalla ja kohta lähden tonne rantaan heittelemään. Käydään repäsessä sieltä parit meritaimenet tuohon itsenäisyyspäivän kunniaksi. Mä en tässä videolla luettele tämän kameran speksejä. Tuolta löytyy netistä ihan järkyttävä määrä erilaisia sivuja ja videoita, mistä näitä speksejä luetellaan ja sitten niistä tehdään kaikennäköisiä kummallisia automaattitarkennustestejä. Mä en tee tässä sellaisia. Mä keskityn enemmän semmoiseen oikean elämän esimerkkeihin, miten tämä kamera toimii. Panasonicia usein haukutaan siitä, että ne ei ole kauhean hyviä. Esimerkiksi autofokus ei toimi tai automaattitarkennus suomeksi. Nyt mä kuvaan automaattitarkennuksella. Toimiiko? Näkyykö tuolla mitään kummallista, mikä häiritsee? Ja jos mä nyt vielä todistan, että tämä on automaattitarkennus, niin katsotaan miten se löytää tämä kamera, mutta seuraako se mua. Video, mitä mä nyt kuvaan, niin tämä on 8-bittisenä kuvattu. Ja tästä kamerasta löytyy parempikin profiileja, eli tästä saa 10-bittistä kuvaa ja löytyy HLGtä ja V-logia, että saa enemmän dynamic rangia ja kaikkea kivaa kuvaan. Mutta tällä kertaa mä teen tämmöisen pikatestin 8-bittisenä johtuen siitä, että mulla ei tällä hetkellä sellaista konetta, mikä eksäisi pyörittää tuommoista raskasta 10-bittistä kuvaa. Ja sitten mulla on vielä kotona tommonen pieni häiriötekijä, mikä aiheuttaa sen, että asiat pitää saada nopeasti tehtyä. Mutta eiköhän lähdetä heittelemään vähän tämmöistä erähenkistä sisältöä myöskin tähän testiin sitten. No niin, nyt ollaan päästy rantaan. Tällä hetkellä siiman päässä on tommonen Inco 18 grammanen. Ja todella hyvin lentää tää. Tää Suomi on jännä maa, että täällä on aina pimeetä. Nyt on keskipäivä joulukuuta ja tän kirkkaampaa täällä ei tuu. Suomessa on joko aina pimeätä, ja silloin kun ei ole pimeätä, niin sit sataa vettä. Mutta sitä varten on näitä isokennoisia kameroita, että täälläkin pärjää. Mä kuvaan tällä hetkellä tätä manuaalitarkenteisesti. Mutta koska kaikki kiinnostaa se automaattitarkennus, niin mennään tonne jonnekin juttelemaan tästä kamerasta pikkasen enemmän. Ja tää Vapa ja Kela on tässä vaan tämän erähenkisyyden takia tässä jutussa. Jees, mutta puhutaan vähän tuosta kamerasta vielä. Laitan nyt tämän automaattitarkennuksen päälle ja jos kaikki toimii hyvin, niin se pitäisi olla muun tarkka ja täällä on sitten, ei tapahdu mitään ihmisistä tuolla taustalla. Tässä on suhteellisen vaativa tilanne kameralle, mulla on vihreät vaatteet ja täällä on paljon vihreitä värejä, että katsotaan sitten osaako se pitää mut tässä tarkkana. Mä oon itse kuvannut suurimman osan näistä mun eräreissustani Panasonicin GH5, johon mä oon ollut erinomaisen tyytyväinen. Se on tippunut kerran järveen ja siellä on etsimässä vieläkin mutaa sisällä, mutta edelleenkin se toimii. Erittäin hyvä kamera ollut. Ja se oli aika luontaista, että seuraavakin kamera on Panasonic. Isokennoisen kameran halusin sen takia, koska tässä teoriassa pitäisi olla ainakin parempi kuvanlaatu. Kun hämärässä kuvaa, niin tulee vähemmän kohinaa ja sellaista. Mulla on ollut tämä kamera muutaman päivän, niin en ole pahemmin ehtinyt testaamaan, mutta pikaisesti testasin GH5 kanssa ja silloin kun on tarpeeksi valoa, niin kuvanlaatu on itse asiassa yllättävän lähellä toisiaan, mutta sitten näissä pimeissä olosuhteissa, itse asiassa nytkin on aika hämärää, niin sitä eroa pitäisi sitten pikkasen olla. Mä tykkään näistä Panasonicista sen takia, koska nämä on tommosia
videopainotteisia kameroita. Täällä on hyvät mittarit saa tuohon ruutuun, millä voi valottaa kuvaa. Siellä on nytkin waveform-moniton päällä, mistä mä näen, että miten tää on valotettu jo. Pikkasen alivalotettu näkyy olevan, mutta se on mielestäni erittäin hyvä ominaisuus, että pystyt tästä katsomaan, miten se valottaa tuo kamera. Ja sitten tuolla on erittäin hyvät säätimet. Mun ei tarvitse mennä kameran tuolle toiselle puolelle säätäkseni näitä, että mä pystyn säätämään kaikkia tuosta kameran päällä, että sen kun pistän näppini sinne ja rupean säätämään. Mutta tässä on aika napakka tuuli ja rupeaa tulemaan kylmä, niin mä menen takas tonne sisälle lämpimään ja laitan tähän loppuun muutaman autofokustestivideon, missä kuvaan mun pientä riiviötä, niin tuolla katsotaan miten hyvin tää kamera sitten tarkentaa. Nonni, sitten vielä viimeinen testi Panasonicin S5. Eli kuvataan pimeässä. Ainoa valo mikä tulee, niin tulee tuolta ikkunasta taustalta. Ja tuli tähän viettämään tämmöistä perheeniskan yksinäistä laatuaikaa. Sitä löytyy pimeästä ja ulkoa. Mutta nytkin kuvaan automaattitarkennuksella. Tänne on viritetty valoja, mistä näkee sitten, että pitääkö se automaattitarkennuksen mustaisen kuvan vai sykkikö nuo valot tulla jotenkin. Iso arvo on 12 800, eli jonkun verran joutuu vahvistamaan, että se pystyy kuvaamaan täällä. Katsotaan tuleeko kuvaan kohinaa tai mitään semmoista. Vähän ajatuksia tästä kamerasta. Kun ostin tämän kameran, niin lähdin siitä oletuksesta, että tulen käyttämään tätä aina manuaalitarkenteisesti. Eli en käytä automaattitarkennusta koskaan. Mutta nyt kun mä oon tehnyt tätä videota ja vähän kuvaillut tässä, niin se automaattitarkennus itse asiassa toimii ihan hyvin tämmöisissä kuvissa. Se pitää yllättävän hyvin kutinsa eikä lähde seikkailemaan tuo kuva mihinkään. Tuossa kun kuvailin muksua tuolla lattialla riehumassa, niin yllättävän hyvin se löyti nekin, vaikka vauhtiakin välillä oli. Ja tässä on aika paljon säätömahdollisuus, niin pitää katsoa, löytääkö sieltä vielä parempia säätöjä sitten tälle kameralle. Se mitä unohdin mainita tässä, niin linssi mitä on käyttänyt on Panasonicin 28-70 mm f2.8 linssi. Nytkin kuvan täydellä aukolla koko ajan. Tämä linssi on ihan järjettömän hyvä. Ihan kyynel tulee silmiin tuossa, kun manuaalisesti tarkentaa. Se on niin hyvä se tarkennus, että mulla on ollut tuossa Panasonicin GH5 niin Sigman 18-35 mm linssi, joka sekin on loistava linssi, mutta tämä on vielä parempi. Todella hieno tuotos tuo. Ei hirveästi pahaa sanottavaa tähän mennessä tästä kamerasta löydy. Jos jotain haluaa keksiä, niin tuo Etsin on ehkä pikkasen huonolaatuinen verrattuna kilpailijoihin. Mutta speksit on speksejä. Ihan hyvin tuosta silti näkee tuosta etsimestä, että onko kuva tarkka vai ei, että kun siihen vähän tottuu. Ja jotkut noi
näppäimet tuossa tuntuu pikkasen löysiltä, sellaiset selkeästi erilainen tuntuma kuin tuossa vanhassa kamerassa, mutta niihinkin tottuu itse asiassa yllättävän nopeasti, että hieno kamera, hyvältä vaikuttaa. Ja tosiaan vielä loppuun muistutus, että tämä oli siis 8-bittistä kuvaa. Mä pikkasen ruuvaan näitä, en mitään kauhean väärikorjausta, mutta tästä saa sitten vielä parempaakin kuvaa aikaiseksi. Mutta tyydytään tähän testiin. Jatketaan sitten seuraavalla videolla, käytetään lisää tätä kameraa ja sieltä sitten näkee edelleenkin, miten tämä toimii eräkäytössä. Kiitos katsomisesta ja moikka!